Moro YouTube ja hello YouTube, here we are hunting in the Firhill Forest, Kaverkaili. tervetuloa seuraamaan eri passia. Tullaan se lähdössä tuohon Sedänmökille yöksi ja aamulla lähdetään sitten teeren pyyntiin. Meillä on Aleksi mukana. Mikä sun YouTube-kanava? Aleksi Laaksolinna. Joo, lähdetään mökille. Päästiin tähän Möksälle ja käytiin tuossa saunomassa ja kello alkaa olleen puoli yö. Niin se voi olla, että sammoilla silmillä mennään. On kaikennäköistä tekemistä vielä. Ammutaan jousilla ja syyvyä ja juu. niin. Saatetaan mennä sammoilla silmillä, mutta voisi olla, että ei mennä. Ja pitää myös juo mehua sitten kanssa, niin siinä kanssa menee aikaa sitten jonkun verran. Niin. Niin pitää varata siihenkin aikaa. Nestettä. On kuitenkin maanantai. Mitä on kuitenkin? Maanantai niin pitää nestettä. Niin. Saatiin makkarat syötyä ja saunottua ja tultiin nyt Aleksin kanssa tähän ampuu jousipyssylle. Viljami alkoi nukkumaan, niin tultiin sitten kahdestaan ja ammutaan tässä jonkun aikaa, mitä paljon mäkstaa ampuu. Se nähdään kohta. Ja sitten odotellaan toista Aleksia ja sitten lähdetään teeripassi hommiin. Se on kyllä hyvä, miten se osaa kaveraa puhua sitten niin hyvin. Joo. Joo, välillä voi olla hiljaa. Mitä? Hot! Kyllä hyvä! Nyt on punainen. Aika hyvin se vissiin osuu. Sinisellä. Eikö mennyt ihan kesken? Joo, osumat tuossa vasemmassa laittaa, niin säätään tähtäitä kohille. Jos me osaattaa. Kyllä me osaat. Ei ruvata. Niin säätään tähtäitä oikeaan kohtaan ja ammutaan muutama lisää. Joo, nyt on säijetty punainen laittu 5 metriä. Viheriä ei ole vielä säijetty, mutta se on tarkoitus laittaa 10 metriä. Nyt ammutaan 10 metristä ja katsotaan miten ossuuko mihinkin. Ammattilainen näyttää. Ei oo Aleksi tosiaan ennen Jousen kanssa ollut pyynnissä, niin kokeillaan että jos kävisi semmonen tuuri, että saatais huomenna teeri Jousihollille, niin pääsis Jousella koittamaan siihen. Sihdissäkin vielä vähän hakemista, mutta kyllä se siitä. Eikö se nyt on niinku keskellä? Sehän on. No periaatteessa se on ihan oikein. Keskiarvo keskellä. Menee teille yli ja ali. No, jopa uus. Nyt lähtee se ihan oikein. Joo, keltaiselle se menee nyt. Menne. Ne menee nyt sillä lailla, että vähän saatetaan joutua säätämään. Noin. Voipi olla, että tämäkin on hyvä. Otot. Laitettiin Ihan keskelle. ihan keskelle. Oli sanomassa, että otattu laitettiin 10 ja 5 kohdalle ja sitten kokeillaan vielä
15 ne laittaa kohille, niin todennäköisesti 15 20 kokeillaan sitten teiltä, jos tulee siihen mahdollisuus, niin kokeillaan vielä tuo 15 metriä laittaa oikealle ja sitten annetaan olla. Ekkaa kertaa kuitenkin Jousella, niin eihän me näitä 100 metriä vielä koittaa. Kohdistettiin tuo Jousius. Se on hyvä. Käytiin tuo Jousipysy kohdistaa ja saatiin se kohdistettua 10 metriä, eikä 5 metriä, 10 metriä ja sitten 15 periaatteessa. Ei saatu sitä 15 täppää oikealle kohdalle, mutta sillä että tietää mihin pitää tehdä, että jos ampuu 15, niin kello on nyt 2 yöllä, niin ajateltiin pikkuuneet ottaa ja sitten käydään kattoo aamulla kauriita tuossa Passipaikalle menoa matkan varrelta ja siitä sitten niinku hiipimällä käydään kattoon kauriita. Kokeillaan jos kauriita näkyy, niin päästään hiipimään sinne ja jos ei päästä, niin sitten mennään Tervassiin siitä. Mä aletaan nyt nukkumaan, niin nähdään aamulla. Huomenta vaan. Sitä on heräilty nyt. Syötiin tuossa makkarat ja kahvit juotiin ja tuli tuo viimeinen vahvistus. En tiennyt edes, että toinen Aleksi on tuossa kans jahti, mutta Aleksi sitten sanoo tuossa illalla tämä serkkupoika, että sen kaveri tulee kanssa jahtiin, niin se tuli tuossa aamulla sitten tuohon mökille, niin juotiin kahvit tuossa ja nyt lähdetään Passiin. Aleksi testaa sitä Jousipyssyä tuossa vielä nopia ja mä tulin käymään tässä yhden pellohiipiin tosta, jos siinä on kauriita, niin hiivin pellon tuosta ja sitten menen takas tuohon mökille, niin lähdetään Passittelee sen jälkeen sitten. Jatketaanpa kohta, jos tässä Kaurispassissa ei mitään oo, niin jatketaan sitten Teeripassin merkissä. Ei ollut mitään tuossa pelloilla. Tai yhden pellon mä kävin hiipimässä. Niin ammutaan nyt nopeaa tuohon tauluun kerran ja Aleksi ampuu. Lähetään sitten passihommi. Testissä tämmöstä jahtijakti Hossa kumiiseen. Tällä reissulla. Ei oo ennen ollut. Nämä kumisappat ja ei oo kovaa muovia. Aina on sievilästä ja Nokirasta tuosta mennyt halakin. Niin kokeillaan tämmösiä vähän erilaisia. Seuraava tukevan tuntuiset on jo hyvät kävellä mun jalkaan, mutta saa nähdä kestääkö. Hei vaan. No hei, siinä on toinen Aleksi. Loppus tuo värkkääminen ja heiluminen, niin päästä Passiin. Ajoin se oma ja nakkasin. Pelipaikoille päästyi. Lähdetään hiipiin kävellään tuon metän läpi tuohon suolaita ja laitetaan kuitenkaan kovin turhan kovaa ääntä. kuvat sinne ja pippurit sinne ja suolat sinne. Ei kuvat sinne ja aletaan passitella. Passiin päästyi. Sitten otella. Arvaat, ei turhaa heilua. Pitää välttää turhaa heilumista.
kovat puissa. Tuomi keräpiikä. Joo. Ja voi ampua. Joo, tuossa päästiin ampumaan aiemmin teeriä. Kivääri ei ollut kohdallaan, tai siis ammui ali. Kivääri antaa vähän ali tuohon. Nyt tuli toinen tilanne ja sieltä Aleksi kävi just hakemassa linnoja. Onnellinen mettämi. Eikö niin ei saa iloita, ottaa uudestaan? Onneksi alkoi. Joo, Onneksi alkoi. on mun tämmöis. Saa sitä hymyllä. Mikä tämä oli? Mikä täällä oli? Tuo. Onko hieno? Onna se hieno. Onhan se aina kun. Sieltä tuli päivän toinen lintu. Hylsyt talli. Joo, ei nakella sinne meriin. Komia ukkoteeri. Siinä on se lintu. Verisekkö piti sitä ampua? Kumpikin osu. Osu aivan hirveästi. Päivän kolmas lintu. Komia ukkoteeri. Tuli tuosta suoraan yli ja kävi heittää lenkiä. Suhauteltiin, niin tuli takaisin ja suoraan päälle. Onneksi olkoon. Kiitos. Tää 6-7. Naps. Naps. Nyt to... 3. Mikä se 1? Ei ollut turha reissu tämä. Ei. Vähän kyllä harmittaa kun ammuis. On nätti yksi piippu sille saa. Niin. Kyllä sekin osuu varmasti. Osuu se kyllä heitä niin paljon pöllyssä. Niin. Ja siinä näkyy kaksi semmoista niinku semmoista, katsotaanko leijäli tossa. Joo. On se sitten sekin osu. No niin. Se pääsi yksi piippunen. Vanha herrakin toimii. Kyllä se vaan toimittaa. Onneksi olkoon. Kiitos. Nyt on ollut kyllä kauan paras aamu ylivoimaisesti. Ei ole isoja parvia, ei ole näkynyt yksittäisiä lintuja tai kahden parvia tullut tähän. Ja jokainen on saanut linnuja, minä olen ampunut ja Viljami ja Aleksikin on ampunut vielä linnuja. Mukava päivä ollut. Luntakin alkoi tulemaan vähän. Ja päivähän on vielä nuori. Mitähän meillä on kello? Varmaan 10-18. 20 yli 10. Vielä on aamua jäljellä. Aleksi lähti tuonne
hiipimään ja katsomaan näkyykö latvoissa. Pongasin sieltä latvasta ja vihelsi, että mennä sinne, niin lähdin sitten sinne hiipimään, mutta en päässyt pelipaikalle asti, niin lähti lentoon. Oli vähän isompi parvi jo, mutta eivät sitten kaatanut tähän. En tiedä näkikö ne muut tuolta sitten vai mikä, mutta ei tullut tähän vaikka suhauteltiin. Tää on ollut hyvä passi. Ei oo ikinä ollut näin. Ei oo ennen näin hyvää passia ollut. Ja taas oli. Viimeisen päälle homma. Näkikö nää puusane? Näkikö nää puusane? Joo. Monta niitä oli? Varmaan 7-10. Joo, kun mä näkin ite 4. Kuka se oli, joka meni perseellä puuhun? Aletaan pakkailen kamppeita sen verran ollut hiljasta ja aika vähän kylmä tulee, niin lähdetään kahvittelee ja syömään ja kato jos kävisin vielä oivan, koska kävelen myöhemmin päivällä, mutta tähän ainakin hetki helppoa. Otetaan vielä kuvaa tuosta ja aletaan lähteen kahvitteluhommaan. Oli kyllä viimeisen päälle aamun teertä lenti ihan hyvin. Oli mukava, että tuli sellainen yksittäisiä eikä iso parvi kerran aamuun, niin sai koko ajan oli pientä tilannetta päälle. Ei, tylsää hetkiä ei kyllä ollut. Saatiin saalistakin. Oli kyllä onnistunut aamu. Mukava aamu oli. Jätkin kanssa istua täällä. Jauhaa niitä näitä. Ampua välillä vähän lintuakin. Käydään vielä kuvat ottaa pois tästä ja lähtiä sitten sinne kaavittelee ja on kyllä ainakin tällainen passihommiin niin ollut ihan hyvät nämä hossa ja jahtijakki hossa kumisaappaat, mutta ei palellut varpaita vaikka paikalla, se oli pakkasta kuitenkin jo homma ja ainakin tukeva oloinen kävelläkin. Pitää vielä koiran kanssa käydä pyytämään lintua. Sitten käveleskellä enempi tuolla metässä, niin tietää sitten vielä paremmin, että minkälainen kenkä se on kävellä. Mutta otetaan nyt kuvat tästä pois ja lähdetään sitten jatkamaan matkaa tästä. Pikkumatka pitää kävellä tuonne autolle vielä. Ja hyvääkin, että pitää, niin saa kroppaa vähän lämpimäksi takaisin. Ja sen verran vilipone aamu oli kuitenkin, että jalat vähän jäässä reijet ja kyllä yläkroppakin vähän jäässä. Ei anneta se häiritä. Jatketaanpa tästä kohta leiristä pakattua ja lähdetään kävelee autolla. Näin on taas näin se on. Yksi jahti saatu taas päätökseen ja video saatu kuvattua taas teille katsojille ja katsottavaksi ja pysykäähän kanavalla ja laittakaa kanava seurantaan, niin päästä jatkossakin seuraamaan meidän jahteja
tullaan käymään tällä samalla porukalla jahissa ja vielä useampia kertoja tulevinakin vuosina. Ja sitten on tiedossa kauriin pyyntiä ja näädän pyyntiä ja kun lumet tulee ja aletaan sitten keskittyä niihin hommiin enemmän ja kalastuksesta kiinnostuneille niin sitten on kalastusvideota tulee kesällä ja muutenkin retkeilyä ja tän tämmöistä tulee. Ja jos on videoehdotuksia, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin, niin voidaan sitten niitä toteuttaa teille ja saadaan semmoista sisältöä kun tekin haluatte, niin päästään tekemään monenlaista jahtia ja kuvaa monenlaista jahtia. Yhteisjahteihin ollaan kyllä kans kiinnostuneita tulemaan, jos täällä on porukkaa, ketkä meidän kanssa haluaa jahtiin lähteä. Kiitos katsomisesta ja laittakaa kanava seurantaan. Palataan seuraavissa videoissa.